sen olin pyörtyä. Se oli hirveä, silmiklassikki. Se kävi mun kimppuun, mä jouduin käsirössöön. Herraa, kun jouduin kärmestä puukottaa.
soimaan. Miten lae laitetaan soimaan. Miten kitara laitetaan soimaan. Miten lae laitetaan soimaan. Niin että se soi. Soi, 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 soi vaan. Hei! Hei! Menin katsomaan kuulua soittajaa. Eikä millään voinut sietää sitä, että minä en vieläkään voi tietää. Miten kitara laitetaan soimaan? Miten lae laitetaan soimaan? Miten kitara laitetaan soimaan? Miten lae laitetaan soimaan? Niin että se soi. Soi, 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 soi vaan. Kerran
koskaan tiedä, kenen kanssa sä sen jaat. Katso sitä tarkkaan, se ehkä kannattaa. On aivan selvä, mikä on epäselvä. Se on kaikki, mitä sisälläni on. On aivan selvä, mikä on epäselvä. ¡Vamos!
maahata sen. Verhota ja koristella katuksen, mistä löydän vaatteet ja kampauksen, joiden alta löytyy ihminen. Ei koskaan enää, ei koskaan enää, miten pitää elää, jos tämä on väärin, mutta onko se väärin? We'll be right back.
Fuck!